Moikka kaikille! Tässä on niin pitkä aika. Tämä tuntuu tosi oudolta. Mä oon täällä mun kotikotona, missä mä 5 vuotta sitten kuvasin mun viimeisen YouTube-videon, tai mä en tiedä oliko mä edes täällä, mutta täällä mä oon kuvannut suurimman osan mun YouTube-videoista. Ja mä istun tässä, teen mun meikkiä ja mä aloin miettiä, että nyt olisi ehkä aika tehdä comeback. Ja siis mä en ole tosiaan ladannut tänne mun kanavalle mitään 5 vuoteen, niin mä en edes tiedä, että onko täällä enää ketään, katsoako kukaan enää tätä videoa. Musta tuntuu, että mä halusin, tai mulla tuli semmonen fiilis, että mä haluan vielä ladata tänne yhden videon. Mä en tiedä, ootteko te samaa mieltä, ja correct me if I'm wrong, ainakin mun mielestä, tai mun oman niin kun, sosiaalisen median käyttäytymisen mukaan, niin YouTube on ehkä vähän kuollut. Tai mä en enää katso YouTube-videoita, tosi harvoin mä katson YouTube-videoita. Mä katson yleensä vaan TikTokia ja se johtuu varmaan siitä, että niin keskittyminen on niin huono, niin pystyy vaan keskittyä silleen 2 minuutin videoihin. Jotenkin mä en vaan enää katso YouTube-videoita, niin mä en usko, että mä tuun enää jatkaa videoiden tekemistä tänne. Mutta mä oon alkanut tekemään videoita TikTokiin. Ja aluksi niin se oli, niin ideana oli vaan, että mä teen sinne videoita itteeni varten ja niin käytän sitä vähän päiväkirjana ja postaan sinne videoita muistoksi. Ja niin se vieläkin on. Mutta mä aloin miettimään, että jos täällä on enää ketään, ketä kiinnostaa mun elämä, niin käykää seuraamaan mua TikTokissa. Ja voi hyvinkin olla, että ketään ei kiinnosta. Ja jos näin on, niin mä ymmärrän hyvin. Nyt kuulostaa myös siltä, että tämän videon idea on silleen yrittää saada seuraajia TikTokiin, mutta ei. Mä vaan jotenkin halusin tehdä tänne videon ja sitten mietin, että jos ketään enää kiinnostaa, niin käykää katsomassa. Ja mä tiedän, että moni mun seuraajista oli silloin munkaan aika samanikäisiä, niin te ootte kans aikuisia nyt. En mä tiedä. Musta vaan tuntuu, että olisi kiva jatkaa jotenkin tätä mun Mandy Olivia-eraa TikTokissa. Mä tuun jatkaa sinne videoiden tekemistä ja vlogien tekemistä, vaikka ketään ei kiinnosta, koska en mä tiedä, mä haluan vaan käyttää sitä mun päiväkirjana ja semmosena muistiona, joka on vaan julkinen. Ja siis oikeasti loppujen lopuksi niin musta tuntuu, että mä oon vieläkin sama ihminen kuin mitä mä olin 5 vuotta sitten. Mä asun nykyään Tukholmassa ja mä teen aika samanlaisia videoita sinne TikTokiin kuin mitä mä tein tänne mun YouTube-kanavalle aikoinaan. Vlogeja, ihan vaan perusvideoita. Niin joo. Ja sanokaa siis, jos mä oon niin kuin väärässä, jos te ootte vielä sitä mieltä, että YouTube-videot kiinnostaa, mutta mä en kyllä kuitenkaan tiedä, että alanko mä tekemään tänne enää videoita, koska musta tuntuu jotenkin, että TikTok on enemmän mun näköinen nykyään, koska sinne voi vaan jotenkin matalemmalla kynnyksellä postata kaikkea ja lyhyempiä videoita ja kaikkea, mutta mä luulen, että mulla on kans vaan ikävä tätä. Mulla on ikävä istua tälle, mä tein tätä kuitenkin kauan, siis varmaan 10 vuotta, niin mulla on ikävä sitä, että mä voin vaan istua kameran edessä ja puhua, ja nyt mulla tulee ihan hirveä puheenripuli, koska mä en ole tehnyt tätä niin pitkään aikaan. Niin mä en aio istua tässä nyt hirveän kauan, koska mä tiedän, että muuten tästä tulee vaan tämmöistä ihan tyhmää höpöttelyä. Mutta mun main pointit tässä videossa oli vaan se, että mä en ole unohtanut teitä. Jos teitä ei enää kiinnosta seurata mun elämään, niin mä haluan vaan kiittää kaikkia, jotka tuki mua mun YouTube-uran aikana. Ja jos ketään enää kiinnostaa, niin käykää TikTokissa tai käykää mun TikTok-kanavalla. Se on linkattu tonne alas. Mutta tosiaan tämän videon idea ei nyt ollut mitenkään yrittää saada seuraajia TikTokiin, vaikka se ehkä siltä vaikuttaa. Nyt mä oon toistanut itseäni ehkä 5 kertaa. Kommentoikaa, jos teillä on jotain sanottavaa. Ja mä toivon, että kaikki voi tosi hyvin ja että teillä kaikilla menee hyvin. Ja mulla on ikävä teitä. Kiitos tästä ja ehkä me nähdään TikTokin puolella. Moi moi!